Kiitoksia Hanna ja hyvää aamupäivää myöskin minun puolestani kaikille ja tervetuloa tähän tilaisuuteen. Käyn läpi tuon Hannan pohjustuksen, erittäin hyvän pohjustuksen jälkeen euroalueen talousnäkymiä ja rahapolitiikkaa painottuen rahapolitiikkaan, koska Hanna kävi jo noita talousnäkymiä sekä maailmantalouden että Euroopan talouden osalta jonkin verran lävitse, tai aika perusteellisestikin lävitse. Ja tässä on puheenvuoroni sisältö, eli tarkastelen 103 seikkaa Euroopan keskuspankin linjasta ja toiminnasta, eli ensinnäkin maaliskuun ennustetta, viime viikkoista ennustetta, toiseksi rahapolitiikan linjaa tällä hetkellä ja kolmanneksi vähän pidemmällä sihdillä EKP:n rahapolitiikan strategian uudelleen arviointia. Ja päälle sitten bonuksena Suomesta ja tämän tilikauden tuloksesta pari seikkaa. Eli lähdetään liikkeelle ennusteesta, joka julkistettiin siis viime viikon torstaina 7. päivä 3. ja sen mukaan euroalueen BKT:n arvioidaan kasvavan lähivuosina selvästi aiempia arvioita hitaammin. Tämän vuoden ensimmäisenä kuukausina on varmistunut se, että maailmantalouden kehityksessä on tapahtunut käänne huonompaan suuntaan. Poliittinen epävarmuus ja kauppajännitteet ovat jäytäneet talouden kehitystä. Ja sen takia tämän vuoden, kuluvan vuoden kasvuennustetta reivattiin alaspäin peräti 6 prosenttiyksikön kymmenyksellä, eli 0,6 prosenttiyksikköä joulukuusta. Ja EKP:n asiantuntijoiden ennusteessa kasvuluvut seuraaville vuosille ovat sitten hieman paremmat, 1,6 ja 1,5 %. Korostan, että kyse ei näillä näkymin silti ole ajautumisesta taantumaan, vaan tapahtuneesta siirtymästä hitaamman kasvun vaiheeseen. Vielä viime vuoden lopulla monet toivoivat, että kasvun hyytyminen olisi tilapäistä, mutta se on nyt osoittautumassa pysyvämmäksi ilmiöksi, minkä seurauksena kuluvan vuoden kasvuennusteita on oikeastaan kaikkialla tarkistettu alaspäin. Myös hintanäkymät ovat vaimentuneet euroalueella viime vuoden joulukuusta, ja lyhyellä aikavälillä tämän alasuuntaisen revision selittää pääosin öljyn hinnanlasku. Virallinen inflaatio jää euroalueella tänä vuonna keskimäärin 1,2 %. EKP:n asiantuntijat arvioivat tai ennustavat hintojen nousevan selvästi aikaisempia arvioita hitaammin myöskin keskipitkällä aikavälillä. Niin kuin tästä näkyy, eli 1,5 ja 1,6 %. Pohjainflaation eli energian ja ruoan hinnasta puhdistetun inflaation ennustetaan kehittyvän euroalueella vastaavasti aika samansuuntaisesti, eli 1,2 % tänä vuonna ja seuraavina vuosina 1,4 ja 1,6 %, mikä heijastaa varsin hitaasti kasvavia hintapaineita ja aiempia arvioita matalammaksi ennustettua kapasiteetin käyttöastetta, siis tuotantokapasiteetin käyttöastetta. Pohjainflaatio on näin ollen edelleen vaimea, vaikka työvoimakustannusten nousupaineet ovat jonkin verran vahvistuneet yleisesti ottaen euroalueella, muun muassa Saksassa. Ja pohjainflaation odotetaan jonkin verran nopeutuvan keskipitkällä aikavälillä. EKP-rahapoliittisten toimien jatkuvan talouskasvun ja palkkojen nousun nopeutumisen tuen. Pitkän aikavälin inflaatio määräytyy
pitkälti odotusten mukaan, minkä vuoksi nimenomaan näiden inflaatio-odotusten lasku on erittäin huolestuttavaa. Rahoitusmarkkinoilta lasketut inflaatio-odotukset ovat laskeneet euroalueella selvästi siten, että yleisenä mittarina käytetyn keskimäärin 5 vuoden inflaatio-odotukset 5 vuoden päästä ovat noin 1,5%, 1,5% tasolla, niin kuin tästä kuvasta näkyy. Tämä inflaatio-odotusten hyvin sitkeäksi osoittautunut pysyminen alhaisella tasolla on heijastunut juuri näihin edellä mainittuihin EKP:n asiantuntijoiden viimeaikaisiin inflaatioennusteisiin. Euroopan keskuspankki reagoi, EKP-neuvosto reagoi näihin alentuneisiin inflaationäkymiin viime viikon kokouksessa, se viime viikon torstain kokouksessa, ja EKP-neuvoston uudet päätökset vahvistavat rahapolitiikan elvyttävää mitoitusta entisestään. Ne ylläpitävät kevyitä rahoitusoloja, tukevat luotonantoa yrityksille ja kotitalouksille ja siten kohentavat talouden kasvua ja työllisyyttä. Näiden EKP-rahapoliittisten päätösten tarkoituksena on tukea sitä, että inflaatio palautuisi kestävästi kohti hieman alle 2% keskipitkällä aikavälillä tilanteessa, jossa, kuten todettiin, pohjainflaatio on edelleen vaimeaa ja talouden liian heikko kasvuvauhti hidastaa inflaation palautumista tavoitteen mukaiseksi. Vastaavalla tavalla talousnäkymien vaimentuminen sai myöskin Yhdysvaltain keskuspankin Federal Reservein jo vuodenvaihteessa korostamaan kärsivällisyyttä rahapolitiikassaan ja viivyttämään korkojen nostoa. Hieman tarkemmin näistä päätöksistä. EKP-neuvosto päätti kokouksessa viime viikolla pitää ohjauskorot ennallaan, EKP:n ohjauskorot ennallaan aiemmin ennakoimansa pidempään. Nyt niiden odotetaan pysyvän nykytasollaan ainakin tämän vuoden loppuun asti ja joka tapauksessa niin kauan kuin on tarpeen sen varmistamiseksi, että hintavakaustavoite saavutetaan kestävällä tavalla. Toiseksi omaisuuserien uudelleen sijoituksia jatketaan vielä pidemmän aikaa sen jälkeen, kun neuvosto alkaa nostaa EKP:n ohjauskorkoja. Ja kuten tuossa ensimmäisessä kohdassa, joka tapauksessa niin kauan kuin on tarpeen hintavakaustavoitteen saavuttamiseksi ja kasvua tukevan rahapolitiikan ylläpitämiseksi. Näissä kahdessa on kyse ketjutetusta ennakoivasta viestinnästä siten, että taseen asteittainen supistaminen, eli tuo kakkoskohta, josta siis päätetään erikseen, alkaa vasta pidemmän aikaa sen jälkeen, kun korkoja on alettu nostaa. Eli tässä on sekä kalenteriperusteinen että toisaalta tietysti myöskin talouden kehitykseen liittyvä peruste ennen kuin tätä taseen supistamista ryhdytään tekemään tosiaan pidemmän aikaa sen jälkeen, kun korkoja on ryhdytty nostamaan. Myös 2 muuta päätöstä, eli 3:ntena päätettiin pankkien luotonannon tukemiseksi käynnistää uusi kohdennettujen pitempiaikaisten rahoitusoperaatioiden sarja, eli TLTRO3. Lotraus jatkuu, jos lainaan EK:n entisen ekonomistin Jussi Mustosen termiä, jonka hän kehitti joskus silloin LTRO:n alkuaikoina. Nämä operaatiot toteutetaan 4-vuosittain alkaen tämän vuoden syyskuussa ja päättyen maaliskuussa 2021, jolloin niiden hännät jatkuvat vielä vuoden 2023 ensimmäiselle neljännekselle saakka. Ja näissä kohdennetuissa operaatioissa, kuten uusissa operaatioissa on, kuten nykyisin käynnissä olevissa, niin näissä uusissa operaatioissa on kannustinmekanismeja, joilla varmistetaan
luotonannon kehityksen ja tilanteen pysyminen suotuisana. Neljäntenä kohtana eurojärjestelmän luotto-operaatioita toteutetaan jatkossakin kiinteäkorkoisena huutokauppoina ainakin vuoden 2021 maaliskuun saakka. Nämä toimet kertovat runsaan rahapoliittisen elvytyksen jatkumisesta ja vaikuttavat markkinoiden lyhyiden korkojen tasoon ja odotuksiin tulevista rahapolitiikkakoroista, ja ne myöskin alentavat euroalueen valtionlainojen korkoa. Ja näitä kanavia myöten ne alentavat yleistä korkotasoa ja luottojen hintaa kaikissa euroalueen maissa. Jos katsotaan markkinaodotuksia, tämä siis ei ole Suomen Pankin kanta, vaan tämä on tavallaan kuvasta datasta johdettu markkinavoimien odotus tulevista koronnostoista. Rahapolitiikkakorkoja koskevien odotusten uran aleneminen markkinoilla on osaltaan keventänyt rahoitusalalla ja euroalueella, kun korkojen nousua koskevat odotukset ovat siirtyneet eteenpäin. Tässä tuo punainen käyrä kuvaa odotettuja euniakorkojen uria tai odotettua euniakorkojen uraa viime vuoden joulukuussa, ja siniset käyrät tammikuussa ja maaliskuussa tänä vuonna. Joulukuussa ensimmäistä koronnostoa odotettiin tämän vuoden 19 loppupuolella. Tällä hetkellä ensimmäistä koronnostoa odotetaan markkinoilla ensi vuoden 2020 loppupuolella, ja korkojen odotetaan saavuttavan nollatason vuoden 2021 lopussa. Tämä siis tämänhetkinen markkinaodotus. Jos katsotaan tasetta, eli toista keskeistä osaa rahapolitiikan epätavanomaista työkalupakkia, tase on ja pysyy pitkään suurena. EKP suuren taseen ja arvopaperien uudelleensijoitusten elvyttävä vaikutus on merkittävä. Tase on tällä hetkellä noin 42-43% euroalueen bruttokansantuotteesta. Ja viimeisimmät päätökset takaavat sen, että eurojärjestelmän tase säilyy korkealla tasolla myös jatkossa, ja nämä uudelleensijoitukset pitävät yllä osaltaan matalia pitkiä korkoja. Tällä hetkellä osat jatkuvat keskimäärin 20 miljardin euron kuukausivauhtia. Tässä näkyy toinen tapa tarkastella tämän rahapolitiikan, elvyttävän rahapolitiikan vaikutuksia, eli yritysten pankkilainojen korot ovat laskeneet noiden matalien rahapolitiikkakorkojen ja EKP:n luotto-operaatioiden seurauksena. Tämä tukee yritysten investointeja, sitä kautta kasvua, työllisyyttä, ja osaltaan tuo kohdennettujen pitempiaikaisten rahoitusoperaatioiden jatko tai uudet päätökset siitä pitävät pankkien varanhankinnan kustannukset kohtuullisella tasolla, mikä tukee rahapolitiikan välittymistä myös jatkossa. Kaiken kaikkiaan, jos siirrytään tavallaan kolmanteen pääteemaan, eli EKP-rahapolitiikan strategiaan, kaiken kaikkiaan EKP:n kannalta tilanne on sikäli haastava, että se joutuu elämään ikään kuin kahta aikaa samanaikaisesti. Eli ensinnäkin lyhyellä aikavälillä se joutuu toimimaan voimakkaasti hintavakaustavoitteen saavuttamiseksi tilanteessa, jossa pohjainflaatio on sitkaasti 1% tasolla. Ja toisaalta EKP:n on valmistauduttava pidemmän aikavälin haasteisiin. Sen takia olenkin ehdottanut sitä, että EKP-neuvosto tarkastelisi rahapolitiikan strategiansa uudelleen uusimman taloustieteellisen tutkimuksen ja muuttuneen rahapolitiikan toimintaympäristön valossa.
Tällainen tarkastelu tukisi sitä, että EKP:n rahapolitiikka on tehokasta talouden muuttuneessa toimintaympäristössä. Mitä tällä tarkoitan? Tarkoitan sitä, että keskuspankkien toimintaympäristö on viimeisten noin 10 vuoden aikana hyvin olennaisesti muuttunut finanssikriisin ja velkakriisin vaikutusten seurauksena, samoin kuin väestön ikääntymisen ja yleisen korkotason laskun vuoksi. Nämä muutokset, samoin kuin viime vuosien kokemukset ja karttunut tutkimustieto, haastavat tällä hetkellä keskuspankkeja ympäri maailmaa tarkastelemaan rahapolitiikan strategiansa. EKP:n rahapolitiikan strategia on kokonaisuutena katsoen kattavassa mielessä viimeksi päivitetty vuonna 2003, siis ennen finanssikriisiä ja muita sen jälkeisiä tapahtumia ja muutoksia. Ja rahapolitiikan strategioista keskustellaan tosiaan tällä hetkellä maailmalla oikeastaan vilkkaammin, aktiivisemmin kuin pitkään aikaan, ja sen takia myös eurojärjestelmän kannattaisi harkita uutta systemaattista kokonaisarviota rahapolitiikkansa strategiasta. Mitä tämä vielä tarkemmin ottaen tarkoittaisi? Tarkoittaa sitä, että tai mitkä on oikeastaan perusteet tällä ja mitkä oletukset tässä viimeisten vuosien aikana on joutuneet tavallaan uuden tarkastelun kohteeksi tai kyseenalaiseksi. Ensinnäkin lyhyiden riskittömien nimelliskorkojen jumittuminen hyvin alhaiselle tasolle vaikuttaa tähän hyvin olennaisesti. Toiseksi talouden aktiviteetin ja inflaation välinen riippuvuus, eli niin sanottu Phillips-käyrä, tämä riippuvuus on heikentynyt ja Phillips-käyrä on lättääntynyt. Ja kolmantena inflaatio-odotukset ovat laskeneet ja etääntyneet EKP:n hintavakauden määritelmästä. Eli menee tässä kovin syvälle näihin, paremminkin merkkaan kaksi tekijää näistä. Voitte lukea näistä enemmän nyt ilmestyneestä Euro- ja talouslehdestä, muun muassa Tomi Kortelan artikkelista siellä, samoin kuin pääkirjoituksestani tuossa Euro- ja talousjulkaisussa. Nämä kaksi merkkausta. Näistä ensimmäinen on se, että keskuspankilla on tällä hetkellä poikkeuksellinen haaste, eli alhainen korkotaso. Finanssikriisin jälkeen lyhyet nimelliskorot laskivat kaikilla talousalueilla lähes nollaan, mutta ainoastaan Yhdysvalloissa lyhyitä korkoja on voitu nostaa merkittävästi alarajalta. Yksi syy tähän voi olla se, että niin sanottu luonnollinen korkotaso on laskenut, jolloin myöskin pitkällä aikavälillä lyhyet korot jäävät tavallaan historiassa valinnutta keskimääräistä tasoa alhaisemmiksi, ja tällöin myös korkojen alaraja rajoittaa jatkossa rahapolitiikkaa enemmän kuin tavallaan historian tarkastelun perusteella voisi päätellä. Mitä tämä tarkoittaa? Tarkoittaa sitä, että ohjauskorkoja laskemalla ei todennäköisesti pystytä elvyttämään taloutta yhtä paljon kuin on totuttu, yhtä paljon kuin aikaisemmin. Ja toinen tekijä, johon tässä on jo viitattu, mutta syystäkin, eli tämä on hyvin tärkeä ja vaikea kysymys. Eli jos keskuspankin kyky elvyttää taloutta on rajoittunut, on luonnollista, että inflaatio poikkeaa sille asetetusta tavoitteesta. Tämä ilmiö ei välttämättä ole väliaikainen, vaan inflaatiotavoitteen saavuttaminen voi vaikeutua myös pidemmällä aikavälillä, mikä taas johtuu siitä, että inflaatio-odotukset alenevat taloudessa tavoitetta hitaamman inflaation vuoksi. Tämä tavallaan ruokkii itse itseään. Jos taloudenpitäjät huomaavat, että nimelliskorkojen alaraja rajoittaa merkittävästi rahapolitiikan kykyä kiihdyttää inflaatiota, inflaatio-odotukset sen seurauksena olennaisesti heikentyvät, ja tällöin tavoitetta hitaampi inflaatio jää pysyväksi. Ja nimenomaan tämä inflaatio-odotusten aleneminen voikin olla yksi keskeinen syy siihen, miksi inflaatio on jäänyt aikaisempaa hitaammaksi viime aikoina.
Meillä tehdään Suomen Pankissa aika paljon tutkimusta tämän asian ympärillä ja näin tehdään myöskin muualla eurojärjestelmässä. Eli nämä kolme seikkaa yhdessä puoltavat EKP:n rahapolitiikan strategian uudelleenarviointia. Tämä syytä painottaa sitä, että tämä ei luonnollisestikaan merkitsisi EU:n perussopimuksen mukaisen hintavakauden ensisijaisen tavoitteen asettamista kyseenalaiseksi, mutta kylläkin rahapolitiikan toteuttamista ohjaavien periaatteiden, perusoletusten ja välineiden kattavaa tarkastelua. Ja ajatuksena on siis se, että tämän rahapolitiikan strategian tärkeimpiä tehtäviä on ohjata rahapolitiikkaa ja inflaatiota koskevia odotuksia niin, että ne tukee rahapolitiikan tavoitteiden saavuttamista nykyistä vaativimmissa olosuhteissa. Ja onnistunut strategia toteuttaa tämän tehtävän siten, että se samalla tukee rahapolitiikan mahdollisuuksia vakauttaa reaalitaloudellista kehitystä ja sillä tavalla ylläpitää kestävää kasvua ja korkeaa työllisyyttä. Jos strategian uudelleenarviointi, niin kuin uskon, johtaisi tällaisiin täsmennyksiin tai sellaisiin täsmennyksiin, jotka lisäävät rahapolitiikan tehoa ja uskottavuutta, olisi se saavuttanut tarkoituksensa. Päätteeksi vielä pari sanaa Suomen taloudesta. Suomen talouden kasvu jatkuu, mutta vauhti vaimenee. Ollaan aika pitkälle tuon meidän joulukuun ennusteen uralla, ehkä hieman sen alapuolella. Tarkistin meidän bottiekonomistin viimeisimmän luvun tuossa äsken. Se tuli noin tunti sitten, vähän toista tuntia sitten, ja se oli plus 0,39%. Neljännesvuosittain tarkasteltuna, siis ensimmäinen neljännes, nyt elettävä neljännes verrattuna edelliseen neljännekseen, mikä Juha ja Hanna ja kumppanit korjaa, jos olen väärässä, mutta kaiketi tarkoittaisi noin 1,5% talouden kasvuvauhtia tällä hetkellä, as we speak, as we live. Eli ollaan hieman tuon alapuolella, mutta edelleenkin kasvu jatkuu, mutta hieman aiempaa vaimeampana. Suosittelen kaikille tuon bottiekonomistin seurantaa, se on. Sehän tuli hieman viiveellä tähän maailmantalouden käänteeseen mukaan, eli Suomen talous ei ole suoraan kokenut niin voimakasta vaikutusta maailmantalouden hidastumisesta kuin ehkä euroalueen talous yleisesti ottaen, mutta meilläkin tuo varsinkin Kiinan flunssa ja yskiminen tuntuu ja se heijastuu laajasti euroalueelle ja myöskin meille Suomeen. Työllisyyden kasvu on ollut nopeaa. Olisi hyvin tärkeää pitää jatkossakin kunnianhimon taso korkealla ja aivan realistinen tavoite on tähdätä pohjoismaiseen tasoon työllisyysasteessa, joka on tällä hetkellä yli 75% luokka. Kustannuskilpailukyvystä, tämä on tärkeä kysymys aina ja meillä on melko tuoreita laskelmia tästä, joiden mukaan kustannuskilpailukyky korjaantui 6,5% suhteessa kauppakumppaneihin viimeisen 3-4 vuoden aikana, jossa on sekä kilpailukykysopimuksen että viimeisimmän liittokierroksen vaikutukset otettu huomioon, sikäli kun jälkimmäinen on kyetty kokonaan ottamaan huomioon. Kuitenkin syytä todeta, että työn hinnan vaimea kehitys muissa maissa on hidastanut Suomen kustannuskilpailukyvyn paranemista. Nyt on päästy suomalaisen työn ja tuotannon kilpailukyvyn korjaamisessa hyvälle uralle, mikä näkyy työllisyydessä, tukee kasvua. Ja on erittäin tärkeää, että tämä linja ja ote kyetään myös jatkossa ylläpitämään. Kaiken kaikkiaan Suomen taloutta voi kuvata niin, että Suomi pääsi viime vuosina viiveellä kiinni euroalueen kasvuvauhtiin vuosina 2015-2016. Päästiin irti näivettymistaudista, siirryttiin nollakasvusta 2-3% talouden kasvuvauhtiin. Mutta, ja mikä on tärkeää, työllisyys on kohentunut nopeasti.
mutta maailmantalouden hidastuminen vaimentaa meilläkin kasvunäkymiä. Ja jos epävarmuudet lykkäävät investointeja, varsinkin investointeja Suomelle tärkeissä vientimaissa, niin viennin ja talouden kasvu voi meilläkin jäädä selvästi ennustettua hitaammaksi. Sen takia on syytä varautua heikompaan suhdanteeseen ja ikääntyvän väestön hoito- ja hoivatarpeen lisääntymiseen, minkä vuoksi on tavoiteltava julkisen talouden kestävyyden vahvistamista ja tosiaan työllisyysasteen nostamista pohjoismaiselle tasolle. Ja samalla edessä on huomisen haasteiden hoitaminen jo tänään sekä kansantalouden tuottavuuskehityksen että kestävän kehityksen ja ilmastonmuutoksen hidastamisen osalta. Vielä siunatuksi lopuksi tai ainakin lopuksi joka tapauksessa, eli Suomen Pankin tulos ja voitonjako valtiolle. Suomen Pankin tulos viime vuonna 2018 oli 230 miljoonaa euroa, mikä on jonkin verran enemmän kuin toissa vuonna 2017, ja tästä valtiolle jaetaan 143 miljoonaa euroa, mikä on 39 miljoonaa euroa enemmän kuin vuonna 2017. Tässä tuloksessa, tuloksen kasvussa sen taustalla suurin syy on liikepankkien talletuksissa. Sitä tuloksen kasvun taustalla on pitkälti korkokateen ja rahoitustalon netto-osuus. Taustalla on liikepankkien talletusten kasvu, joista siis peritään talletuskorkoa miinus 0,4%. Nämä tuotot eivät jää Suomen Pankin tulokseen, vaan ne tasataan rahoitustalon netto-osuudella, joka on tuloslaskelmassa korkokatteen yläpuolelle yleensä, alapuolelle yleensä merkitty. Ja miten tämä vertautuu pidemmällä sihdillä? Suomen Pankin strateginen linjaus on 5V:tä. Vakaa voitonjako valtiolle vakavaraisuutta vaarantamatta. Tämä valtiolle jättävä osuus lasketaan vakiintuneen kaavan mukaisesti niin, että se on puolet tilikauden tuloksen ja tehdyn reaaliarvovarauksen yhteissummasta. Tällä vuosituhannella valtiolle on jaettu voittoa yhteensä 2751 miljoonaa euroa. Tämä yleisvarasto on kartoitettu vuodesta 2010 ja se on tehty vuoteen 2014 asti pääsääntöisesti 100 miljoonaa euroa suuruisena ja sen jälkeen 50 miljoonaa euroa suuruisena. Nyt budjettiin on kirjattu tuon valtiolle jaettavan osuuden osalta 100 miljoonaa euroa, eli tämä kuvaamani 143 miljoonaa euroa menee näin ollen 43 miljoonaa euroa plussan puolelle. Kiitoksia. Osaltani lopetan tähän, jos teillä on kysymyksiä, kommentteja, niin otetaan vastaan. Elisa tulee johtamaan, parempi, että viestipäällikkö hoitaa hommassa. Ole hyvä. Kyllä, ja vieläkin parempi on, jos käytetään mikrofonia, kun esitetään kysymyksiä, niin kuulee kysymykset nekin, jotka meitä seuraa verkon välityksenä livenä ja myöhemmin vielä nauhalta. Joo, ole hyvä. Terve, Markku Uhari Lännenmedian toimituksesta. Puhuitte EKP:n rahapolitiikan strategian uudistamisesta ja sen tarpeesta, niin voitteko hieman konkretisoida, miten se strategian muutos teidän mielestä pitäisi näkyä ihan noin niin kuin konkreettisin toimin? Tämä on tosiaan tällä hetkellä tärkeä keskusteluaihe ympäri maailmaa ja muun muassa Yhdysvaltain keskuspankki Federal Reserve on nyt käynnistelemässä. He ilmoitti tuossa vähäinen vuodenvaihdetta, että he lähtevät liikkeelle tämän oman strategiansa uudistamisessa. Ja samantyyppistä keskustelua käydään siis siellä kuin mitä olen tässä yhteydessä ja aikaisemmin ehdottanut. Olennaista on se, että tosiaan perussopimuksen mukaan ensisijainen tavoite on hintavakauden ylläpitäminen ja siitä on pidettävä kiinni, mutta samaan aikaan meillä on viimeisen
15-20 vuoden aikana ja oikeastaan viimeisen 5 ja 10 vuoden aikana tapahtunut hyvin paljon muutoksia talouden toimintaympäristössä liittyen sekä muun muassa luonnollisen koron tasoon että siihen, millä tavalla varsinkin työllisyyden ja inflaation välinen riippuvuussuhde näyttää kehittyvän. Ja sen takia on hyvin tärkeä tutkimuksen keinoin, in science we trust, tutkimuksen keinoin tarkastella näitä taustatekijöitä ja sen rinnalla sitten arvioida koko sitä välineistöä, mitä meillä on käytettävissä, ja miettiä, minkälaisilla välineillä tässä muuttuneessa toimintaympäristössä kyetään parhaiten saavuttamaan tuo perussopimuksenkin mukainen hintavakaustavoite, jonka EKP on osaltaan määritellyt alle, mutta lähelle 2%. Eli tämä on tämän harjoituksen tavoitteena, ja ajattelen niin, että se silloin tarkoittaisi myöskin hyvin laajaa tutkimusohjelmaa eurojärjestelmän sisällä EKP:n ja muiden kansallisten, euroalueen kansallisten keskuspankkien toteuttamana, samoin kuin sitten laajaa keskustelua sekä asiantuntijoiden että suuren yleisön kanssa näistä tärkeistä kysymyksistä. Sitten oli täällä. Ole hyvä. Joo, Anna Kaurinen, uutistoimisto Reutersilta. Kysyisin näistä viime perjantain tapahtumista, että minkälaista vaikutusta näet tällä hallituksen kaatumisella Suomen talouteen ja sitten toisaalta sote-uudistuksen kaatumisella tästä eteenpäin? No, hallituksen kaatumista ovat muut kommentoineet jo varmaan ihan riittävästi sekä hallituksen että opposition puolelta, ja oikeuskansleri on esittänyt oman tulkintansa niistä rajoista, niistä perustuslaillisista rajoista, joita toimitusministeristölle työskentelyyn tulee näiden lähiviikkojen ajaksi. Siihen minulla ei ole juurikaan lisättävää. Sosiaali- ja terveydenhuollon rakenteellisen uudistamisen kaatuminen on kestävyysvajeen näkökulmasta tietysti hyvin harmillista. Ja tässä mielessä oletan, että kaikki päättäjät näyttävät myöskin viime aikojen vaalitenttien perusteella jakavan sen käsityksen, että tätä työtä tulee jatkaa. Se, että millä tarkoilla päätöksillä ja ratkaisuilla mennään eteenpäin, mitkä on tuon seuraavan sote-uudistuksen vaiheen tarkemmat yksityiskohdat, niin se on kansanvaltaisten päättäjien käsissä, ja siihen kansa pystyy tietysti tulevissa vaaleissa vaikuttamaan. Mutta korostan sitä, että itse ongelma, eli parempi tasa-arvoinen terveydenhuolto ja sen rinnalla julkisen talouden kestävyyden vahvistaminen, ei ole poistunut mihinkään, ja sen takia tämä tulee olemaan seuraavan hallituksen työpöydällä ja seuraavan eduskunnan työpöydällä. Päivi Isotalous, Kauppalehti. Mä olisin kysynyt tästä Brexitistä, että onko keskuspankki valmistautunut sopimuksettomaan Brexitiin ja mikä sen vaikutus olisi euroalueen talouteen? Kun on nähty, miten viime kuukausina ja viikkoina Brexit-päätöksen valmistelu on edennyt tai ehkä paremminkin takunut Westminsterissä, eli Britannian parlamentissa ja päätöksenteossa, niin kaikkiin vaihtoehtoihin on syytä varautua. Toisin sanoen viime viikkoina ja viime päivinäkin niin sanotun kovan Brexitin, eli Britannian eron EU:sta ilman sopimusta, todennäköisyys on mitä ilmeisimmin kasvanut, ja siihenkin vaihtoehtoon muun muassa eurojärjestelmän EKP:n osalta yhdessä Britannian keskuspankin, eli Bank of Englandin kanssa on jo pidempään valmistauduttu viimeisimpänä sopimalla yhteisistä swap-järjestelystä euron ja punnan välillä, jos tällaiseen tilanteeseen lopulta ajauduttaisiin. Toisaalta korostan kuitenkin sitä, että
tässä edelleenkin on mahdollisuus myös sopimukselliseen eroon, ja tietenkin pidän sitä parempana vaihtoehtona. Kävin tuossa muutama viikko sitten Britanniassa yhdessä paneelikeskustelua, tai osallistui yhteen paneelikeskusteluun BBCin ohjelmayhteydessä, ja kun tätä asiaa kysyttiin siellä, niin kannustin brittejä hyödyntämään nyt oman Sir Alex-hetkensä, millä tarkoitan sitä, että nyt kannattaa pyrkiä sellaiseen suhteelliseen lyhyen jatkoaikaan, käyttää tuo jatkoaika tehokkaasti hyväksi ja laukua maalit vaikka sitten 93 tai 95 minuutilla, niin kuin Manchester United tapasi Sir Alexin aikaan tehdä, ja tavoitella pitkälti tuliliitosuuntaan menevää vapaakauppasopimusta, joka parhaiten loisi edellytykset hyville taloussuhteille ja kauppasuhteille Britannian ja Euroopan unionin välillä, ennen kuin Britannia sitten seuraavan sukupolven aikana liittyy takaisin Euroopan unioniin. En päässyt sanomaan tätä tuossa paneelissa tämän loppukohtaa, koska sain uploadit siinä vaiheessa ja päätin jättää tämän lopun sanomatta, mutta tässä yhteydessä voi todeta, että näin ajattelen. Eli on valmistauduttu eri vaihtoehtoihin, mutta edelleenkin on mahdollista huolimatta tästä Westminsterin erittäin hankalasta konkelosta, edelleenkin on mahdollista kuitenkin se, että päästään tällä paremmalla vaihtoehdolla ehkä jatkoajalla eteenpäin. Kiitos sitten. Joo, Petri Sajari Helsingin Sanomista. Itse kaksi kysymystä. Ensimmäinen on se, että mitä ovat ne konkreettiset keinot, joilla tuota rahapolitiikan tehoa ja uskottavuutta voidaan lisätä? Ja toinen kysymys on se, että Suomen Pankin pääjohtaja esittää tämmöistä strategiauudistusta EKP:lle on aika poikkeuksellista. Onko se merkki siitä, että haluatte mahdollisesti parantaa asemianne näistä pääjohtajan Draghin seuraajaehdokkaasta koskevissa spekulaatioissa, ja oletteko mahdollisesti myös valmiina tai käytettävissä Euroopan keskuspankin pääjohtajan tehtävää? Koskien kysymystä, että minkälaisilla keinoilla voidaan rahapolitiikan vaikuttavuutta mahdollisesti parantaa, niin viittaa siihen, mitä totesin aikaisemmin ja mitä vastasin aikaisempaan kysymykseen. Eli olennaista on nyt oikeastaan, ei ehkä hypätä ensin johtopäätöksiin, vaan ensin tehdä perusteellista tutkimusta ja hakea yhteistä näkemystä siitä, minkä takia rahapolitiikan teho on mitä ilmeisimmin heikentynyt. Ja tässä tullaan aika paljon siihen kysymykseen, mitä kuvasin, eli mikä on tämän tosiasiallisen efektiivisen nollakorkorajan vaikutus rahapolitiikan tehoon ja minkälaisia muita mahdollisia toimia tämä edellyttää. Yhdysvaltain keskustelussa on jo heidän oman uudelleenarviointinsa yhteydessä käynyt ilmi muun muassa pääjohtaja J. Powellin puheenvuorojen perusteella, samoin kuin varapääjohtaja Richard Claridan puheenvuorojen perusteella, että he pohtivat aika lailla perusteellisesti sitä, että palataanko ikään kuin vanhaan normaaliin Fedin taseen koon osalta, ja he näyttävät alustavien puheenvuorojen perusteella päätyvän siihen, että siihen ei ole paluuta nykyisten tietojen varassa. En sano, että mikä tilanne Euroopan keskuspankin osalta pitäisi olla. Totean vain sen, että muun muassa tämän tyyppinen keskustelu joudutaan ja kannattaa käydä. Ja kannattaa myöskin miettiä, että minkälaisia välineitä meillä on käytettävissä muun muassa osto-ohjelman erilaisten komponenttien osalta. Mehän on viime aikoina käytetty niitä valtaosin valtionlainojen ostoihin. Eli tämän tyyppisiä kysymyksiä väistämättä pitää käsitellä tuon uudelleenarvioinnin yhteydessä, jostain kun se lähtee liikkeelle, ja muutenkin toimitaan niin, että ensin tutkitaan, ettei vaan hutkita. Eli parhaaseen tutkimustietoon nojautuen pyritään hakemaan yhteistä näkemystä, millä silläkin on oma vahva arvonsa, ja sen jälkeen päätymään sitten johtopäätöksiin. Koskien tätä toista kysymystä,
En ota kantaa spekulaatioihin, totean vain sen, että luotan siihen, että Euroopan unionin päättäjät valitsevat seuraavaksi EKP:n pääjohtajaksi henkilö, jolla on vahva näkemys ja kokemus raha- ja talouspolitiikasta ja joka nauttii laajaa luottamusta laajasti euroalueella. Totta kai seuraava pääjohtaja tarvitsee myöskin vahvan tiimin tuen ja koko neuvosto työskentelee varmasti yhteisten tavoitteiden eteen. Ja siinäkin mielessä tämä rahapolitiikan strategian uudelleenarviointi palvelisi tarkoitustaan, koska se vahvistaisi EKP-neuvoston piirissä yhteistä näkemystä sekä niistä haasteista, joita meillä on edessä, että toisaalta myöskin niistä välineistä, joita meillä on noiden haasteiden kohtaamiseen. Sitten TEDstä ja STTstä. Kimmo Lundén maaseudun tulevaisuudesta. Kysymykseni koskee julkisen talouden velkaantumista nollakorkojen maailmassa. Ja nyt näyttää, että korot pysyvät erittäin alhaalla pitkään. Pelätäänkö tätä julkisen talouden velkaantumista liikaa tässä kontekstissa ja esimerkiksi Suomen finanssipolitiikassa? Julkisen talouden kestävyys on lähtökohtaisesti hyve, ja siihen EU:n vakaus- ja kasvusopimus tähtää, ja siihen tähtää myöskin Suomen finanssipolitiikka, eli julkisen talouden hoito. Nyt viime aikoina on ekonomistien piirissä etenkin ja laajemminkin keskustelijoiden piirissä, kommentaattorien piirissä käyty keskustelua siitä, tarjoaako, niin kuten totesit kysymyksessä, tarjoaako tämä ilmeisen pitkään jatkuva alhainen korkotaso mahdollisuuden voimakkaampaan julkisen talouden kautta tapahtuvaan elvytykseen. Kun katsoo koko euroaluetta ja pohtii eri politiikkalohkojen toimintaa ja vaikutusta, vaikkapa nyt finanssipolitiikan tai erityisesti finanssipolitiikan ja toisaalta rahapolitiikan vaikutusta, niin varmasti joudutaan miettimään sitä, että mikä on paras mahdollinen optimaalinen yhdistelmä finanssi- ja rahapolitiikan linjaa, jolla tähän hitaamman kasvun haasteeseen kyetään vastaamaan. Finanssipolitiikan päätöksenteko on luonnollisesti ennen kaikkea jäsenmaiden hallitusten ja niiden parlamenttien käsissä ja euroalueella euroryhmän käsissä. Pidän tärkeänä sitä, että euroryhmä käy keskustelua koko euroalueen yhteisen finanssipolitiikan linjasta ja arvioi sitä, millä jäsenvaltiolla on elvytysvaraa ja millä ei ole elvytysvaraa. Tämä olisi myöskin hyvä finanssipolitiikan ja rahapolitiikan työjaon kannalta siinä mielessä, että se ei toisi liikaa taakkaa rahapolitiikalla, joka on joutunut viime aikoina kantamaan suuren osan tästä talouden elvyttämisen taakasta, johtuen siitä pienestä liikkumavarasta, mikä euroalueella on julkisessa taloudessa. Olli Kuenemi STT:stä. Valtiolainoista olisin jatkanut. Kuinka iso osuus tuoreen taseen perusteella Suomen valtion lainoista on Suomen Pankin taseessa, ja kun tämä osuus alkaa olla melko suuri niin, ja näyttää siltä, että ovat jäämässä aika pitkäksi aikaa sinne taseeseen, niin näettekö ongelmia siinä, että näin iso osa valtion lainasta on keskuspankin taseessa pitkän aikaa? Kiitoksia. Tämä kysymys oikeastaan koskee sekä Suomen Pankkia, mutta myös koko eurojärjestelmää, ja Suomen Pankki tietysti tekee päätökset osana eurojärjestelmää EKP:n neuvostossa. Toisin sanoen näiden osto-ohjelmien päätöksenteko suoritetaan yhdessä EKP:n neuvoston pöydän ääressä, mutta osto-ohjelmien käytännön toteutus, siihen liittyvät markkinaoperaatiot toteutetaan euroalueen kansallisten keskuspankkien, kuten Suomen Pankin toimesta. Ja Suomen Pankki tekee sen omalla pääoma-avaimen mukaisella vajaan 2% osuudellaan.
Se, että onko tämä ongelma vai onko tämä tässä talouden suhdanteessa paremminkin edullista, niin se liittyy nimenomaan noihin äskeisiin kysymyksiin, äskeiseen isoon keskusteluun rahapolitiikan strategiasta. Kun katsoo tällä hetkellä Euroopan talouden näkymiä ja myös Suomen talouden näkymiä, on perusteltua ylläpitää ja itse asiassa voimistaakin rahapolitiikan elvyttävää vaikutusta, kuten EKP:n neuvosto viime viikolla päätti. Se tarkoittaa sitä, että tase pidetään pidemmän aikaa korkealla tasolla, enkä pidä sitä periaatteessa ongelmallisena. Se on yksi tärkeä rahapolitiikan väline, joka tukee hintavakaustavoitteen saavuttamista ja samalla myöskin kestävää kasvua ja korkeampaa työllisyyttä. Tällä hetkellä tilanne on se, että meillä on siis Suomen valtion velasta Suomen Pankin osto-ohjelmien kautta on Suomen Pankin omistuksessa noin 27%. Ja miljardeissa tämä on, tässä harjakumppanit korjaavat, jos olen väärässä, mutta osto-ohjelmat kaikkiaan noin 46 miljardia euroa, ja siitä julkisen sektorin osto-ohjelman osuus on valtaosa, eli 31,6 miljardia euroa. Oliko Harri paikalla? Onko? Kyllä. Eli vähän päälle neljännes, 27% koko julkisesta velasta on tällä hetkellä Suomen Pankin omistuksessa, Suomen valtion velasta näiden osto-ohjelmien kautta. Sitten oli Lännen Media vielä täällä. Jatkoa vielä tuohon kollegan aiemmin esittämään kysymykseen liittyen halukkuuttanne tai EKP-johtajan tehtävästä. Te sanoitte, että ette ota kantaa spekulaatioihin, mutta kiinnostaako tehtävä teitä henkilökohtaisesti? Niin kuin totesin, niin en lähde keskustelemaan ehdokkuudesta ja spekulaatiosta tässä vaiheessa. Luotan ihan oikeasti siihen, että Euroopan unionin päättäjät, siis käytännössä pitkälti Eurooppa-neuvosto, totta kai parlamentilla on kuuleminen ja niin edelleen, hyvin tarkkaan määritelty prosessi, miten tämä etenee, mutta Eurooppa-neuvosto varmasti kykenee tekemään päätökset, ja luotan oikeasti siihen, että se kykenee valitsemaan tehtävään henkilö, jolla on vahva näkemys ja kokemus euroalueen raha- ja talouspolitiikasta ja joka nauttii laajaa luottamusta koko euroalueella ja miksei laajemminkin. Kati Pohjanpalo, Bloomberg News. No, olisin halunnut kysyä tästä ehdotuksestasi rahapolitiikan strategian uudelleen arvioinnista. Pikaisesti laskin ennen tänne tuloa, että tämä on nyt kolmas tai neljäs kerta, kun ehdotat sitä. Oletko saanut kannatusta tälle ajatukselle ja kenet pitäisi vielä vakuuttaa? Kiitos. Kiitos. On usein hyvä toistaa ja kehittää ajatusta eteenpäin. Se vie keskustelua eteenpäin. Olen käynyt tästä asiasta keskustelua kollegoiden kanssa. Olen käynyt keskustelua siitä tutkijayhteisön kanssa sekä Suomessa että Euroopassa ja vähän laajemmaltikin. Ja koen, että olen saanut tälle ajatukselle sekä myötä että vastakaikua. Keskustelu jatkuu ja toivon, että tähän
ehdotukseen suhtaudutaan niin kuin on suhtauduttu hyvin asiallisesti ja pohditaan niitä perusteluja huolellisesti, joita olen esittänyt tämän uudelleenarvioinnin toteuttamisen vuoksi, tai uudelleenarvioinnin toteuttamisen eteen. Pidän tätä hyvin tärkeänä tosiaan keski- ja pitkän aikavälin näkökulmasta, ja tässä mielessä on hyvä, että sitä asiallista keskustelua kyetään tästä käymään. Nyt vielä muutama kysymys. Tässä oli päiviä sitten. Petteri. Mä olisin halunnut vielä tähän ennusteeseen liittyen, euroalueen ennusteeseen liittyen, että kun sanoitte, että Suomi ei ole yhtä nopeasti reagoinut näihin maailmantalouden näkymien heikkenemiseen kuin muu euroalue, niin mistä se johtuu ja mistä johtuu, että Saksassa ja Italiassa näkymät on heikentyneet aika nopeasti? Se on hyvä kysymys ja ehkä hyvä tarkentaa, että tosiaan tässä tapauksessa Suomi on siis Suomen talous tavallaan kollektiivisena yhteisenä ilmiönä. Ja tässä tietysti voi pohtia eri syitä. Mä tiedän, onko meillä RP:llä tai Juha tai ketä, kuka pystyisi tätä tarkemmin kommentoimaan, mutta perinteisestihän tässä on ollut se, että Suomi vie paljon investointihyödykkeitä ja puolijalosteita, ja Suomi tulee näiden syklissä suhdanneluontoisesti aina vähän perässä, eli meillä kasvu lähtee vähän viiveellä, lähtee sitten voimakkaammin, ja me irtaudutaan tavallaan sitä syklistä myöskin vähän viiveellä. Mutta Suomen talouskin on muuttunut viimeisen 10 vuoden aikana aika paljon, ja se, miksi me tultiin viiveellä euroalueen kasvuvauhtiin, oli enemmänkin rakenteellinen, sillä oli enemmän rakenteellinen tausta siinä vaiheessa, ja sen takia kysymys siitä, että minkä takia meillä tämä talouden, kansantalouden reaktio tai maailmantalouden, euroalueen talouden heikentymisen vaikutus Suomen kansantalouteen näyttää tulevan viiveellä, niin se ei ole ainakaan mulle ihan täysin vielä selvää. Mulla on tiettyjä arvauksia, mutta ei täytä selvyyttä. Entä olisiko Juha tai Hanna valmis kommentoimaan? Juha Kilponen, ole hyvä. Odota hetki, Juha, mikrofoni. Kiitos. Suomen talouden osalta sen verran kommentoida, että se on hyvä muistaa, että Suomen talouden tämä hyvä suhdanne lähti liikkeelle aika paljon euroalueen talouden jälkeen. Ja pelkästään jo se voi selittää sitä, että me tullaan pikkasen viiveellä sitten tähän mahdolliseen laskusuhdanteeseen. Kyllä. Ja Hanna kanssa muutama kommentti. Joo, Saksasta ja Italiasta vaan. Että siis Saksan osaltahan teollisuustuotannon kasvu on ollut hyvin hidasta, tai itse asiassa on supistunut viime vuoden loppua kohden, ja alkuvuonna on ollut heikkoa. Että Saksan talous on hyvin voimakkaasti kytkeytynyt maailmantalouteen, ja muun muassa Kiinan hidastuminen vaikuttaa Saksaan. Sen lisäksi, että Saksassa on ollut omia ongelmia autoteollisuudesta ja näiden standardeihin sopeutumisessa. Kun sitten Italian taloudessa taas keskeinen ongelma on tämä poliittinen epävarmuus, joka on siellä heikentänyt luottamusta ja vaimentanut investointia, ja rahoitusolot on tosiaan hieman kiristynyt, että Italiassa on vähän toisenlaiset syyt niin kuin päällimmäisenä. Ja Petri sitten vielä. Joo, mä jatkan vielä tuosta näistä uusista tehokkaista rahapolitiikan keinoista, niin kuitenkin akateemisessa tutkijoiden keskuudessa on aika paljon ollut jo keskustelua siitä, että itse asiassa tämmöinen arvopaperien ostoon perustuva rahapoliittinen elvytys on itse asiassa tullut ihan normaaliksi osaksi rahapolitiikkaa. Niin mikä on näkemyksenne tähän, eli ovatko nämä arvopaperiostot nykyään tulleet osaksi aivan normaalia nykyaikaista rahapolitiikkaa? Ja toinen kysymys koskee sitä, että jossain vaiheessa sitten nämä ostettavat kohteet saattaa loppua tai sitten yhteistoimintalausekkeet tulevat vastaan, jolloin niitä ainakaan voidaan ostaa kovin paljon enempää. Niin sitten se seuraava kysymys on se, että jos tulee tarve rahapolitiikalla elvyttää reaalitaloutta, niin pitäisikö miksi EKP harkita sitä, että ostetaan osakkeita? Toimittaja on lukenut Reza Mokademin jutun tänä aamun tai viime yön Financial Timesista selvästi, jossa tähän viitattiin. Resahan on IMF-veteraani ja entinen IMF:n Eurooppa-osaston
päällikkö ja tekee hyvin perusteellista punnittua pohdintaa euroalueen talouden näkymistä. Koskien tätä ensimmäistä kysymystäsi osto-ohjelmien roolista osana normaalia tai epätavanomaista rahapolitiikkaa. Tältä osin minusta, kun puhutaan, ja minä itse oikeastaan, tämä liittyy myöskin terminologiaan, niin itse olen viime aikoina käyttänyt yhä vähemmän termiä rahapolitiikan normalisointi, johtuen siitä, että se helposti ymmärretään väärin ikään kuin paluuna vanhaan normaaliin, mitä en missään tapauksessa sillä tarkoita oikeastaan kahdessakin mielessä, eli ensinnäkin siinä mielessä, että rahoitusvakaudesta on tullut niin keskeinen osa keskuspankkitoimintaa, että se on osa uutta normaalia tai uutta keinokokonaisuutta, uutta työkalupakkia. Ja toiseksi kysymys siitä, että voidaanko näitä ostoja enää pitää epänormaaleina, niin siinä ollaan varmaan semmoisella harmaalla vyöhykkeellä. Ja osaltani ajattelen kyllä niin, että näistä on tullut osa rahapolitiikkaa, en käytä siinä mitään adjektiivia välttämättä tässä yhteydessä. Se, että millä mittaluokalla ja millä kohdennuksella ja minkälaisilla ehdoilla ja tavoilla niitä käytetään, niin se on sitten pohdittava pragmaattisesti aina tapaus kerralla. Ja tämä liittyy sitten tähän toiseen osaan kysymystä, eli voidaanko tätä repertuaaria laajentaa. Tätä on ehdotettu muun muassa juuri tuossa äsken mainitsemassani Reza Mokademin FT:n kirjoituksessa. Monet muutkin ovat sitä jo pidempäänkin pohtineet. Se on asia, joka kannattaa miettiä rauhassa ja perusteellisesti ja totta kai ottaen huomioon sen, millä tavalla euroalueen talous tulee lähiaikoina kehittymään ja millä tavalla hintavakaustavoitetta tullaan saavuttamaan. Eli luontevasti tämäkin olisi osa tätä kuvaamaani rahapolitiikan strategian uudelleen arviointia silloin, kun puhutaan pidemmän sihdin näkymistä. Kiitos. Ja nyt on aika myös kiittää kaikkia osallistujia ja toivottaa oikein hyvää viikonloppua. Kiitos.